Vuosien varrella The Voice of Finlandista on löytynyt todellisia lahjakkuuksia, jotka jatkavat uraansa edelleen. Ensimmäisellä kaudella mukana oli upea Saara Aalto. Musiikki on mun elämä. Sitä on hirveän vaikea siitä millä tavalla irrottaa. Mä oon alkanut kuulemalla laulamaan ennen kuin opin puhumaan, että jotenkin se laulaminen ja musisointi ei ole edes ollut semmoinen valinta, vaan se on vaan ollut aina. Pisti Celine Dionia niin korkealta ja kovaa ja oikein, että muistan, kun coachit oli aika silleen, että mitä tapahtuu. Silloin tajuttiin, että me ollaan tekemässä todella hienoa musiikkiohjelmaa. Ihan kattoi. Tavallaan aika dorkaa, jos kaikki ei kääntyisikään, koska siitä tässä kyseessä on kyse. Vaikka biisivalinta ei oiskaan sopiva tai muuta, niin kyllä se on niinku... Anyway, sit se ääni, kun se tunkeutuu. Ei yhtä ihmettele, että sä olisit Skaban voittaja. Loistava. Olettepas kaikki aika söpöjä. Mitäs tässä nyt? Onko sulla jotain sanottavaa? Nää on aika hyvin tässä puhunut nyt. No niinhän ne puhuu. Mikä sun fiilis on? Mitä sydän sanoo? Mä valitsen sut. Tähkä ja Koivuniemiä alasin aika paljon. Siinä oli vähän niin kuin harmitteli, kun Saara valitsikin minut. Aivan käsittämätön ääni, että voi olla, että on jopa Voice of Finland. Ei voi tiedä.